Siitä lähetät saksipotkulla maalit. Hyvä yhteishenki ja paljon syöttejä. Todo bonito. Todo bonito. Ne pelasivat ihan hyvin. Se oli vähän vaikea ottaa palloa niiltä, mutta silti me pelattiin aika hyvin mun mielestä. Siellä tuli yksi semmoinen tosi hieno kombinaatio, niin kuin mä tykkään aina että pistää empty nettiin, niin. Oli aika tunaja. No, oli ihana, kun kerrankin saa oikein tuulettaa. El mejor momento ha sido cada uno de mis goles que he metido hoy, gracias a los compañeros. Tässä on tärkeintä, että pitää hauskaa, ei mitään muuta.